Tässä videossa mä pelasin Suomen parhaalla Minecraft-serverillä ja testasin kuinka hyviä sen pelaajat oikeasti ovat dueleissa. Haasteessa pelaan 5 eri pelimuotoa Realmilla ja ensimmäisenä valitsin Swordin pelimuodon, jota olen pelannut aika paljon ja kohdannut esimerkiksi Suomen parhaan pelaajan Vanhan. Ok, eli ekana pelimuotona meillä on Swordi. Lähdetään pelaamaan. Ja me voitettiin ensimmäinen roundi just. Se oli aika lähellä. No niin, ja seuraava roundi käyntiin. No niin. Se aloittaa aika hyvin muodosta. Saadaan pari krittiä. Me ollaan puoli HP häviöllä. Ja me voitettiin, jes. Ensimmäinen pelimuoto meni hyvin odotetusti, voitimme sen. Vielä ilman hirveitä vaikeuksia. Mutta seuraava pelimuoto, Axe, tulee varmasti tuottamaan meille enemmän vaikeuksia kuin Sword. Sitten meillä on vuorossa Axe. Ei oo mun main game mode. Missattiin tuo bovishotti. Mä en tiedä miksi yksi pakko. No, josta se peräs osuttiin kerran. Saatiin taas summasia josta vähän. Reloadataan toi crossbow, yksi osuma, kritti, that was nice. Osuttiin, se pitäisi olla aika lovi verrattuna. Se olikin muhu. Jes, me voitettiin eka roundis Axe. Mikä on tosi hyvä, koska mä en oo tässä paras. Oh my days, mä oon ihan äs. Tätä yksi osuma. Se hakee mun kritti. Okei. Se ei halua ilmeisesti hirveästi olla lähitaistelussa. No nyt osuttiin siihen kerran. Toi oli varmaan parempi shotti kuin knockback, mä toivon, koska jos se oli knockback, niin ei se tehnyt sille mitään. Kritti toi on oikeesti hyvä juttu. Se missä sen crossbowi. Saadaan kritti uudelleen. Se on varmaan aika lovi. Oi, hävittiin tuo roundi. Ja sitten vielä seuraavaan roundiin. Oisi saanut knockbackättyä. Semmoinen crossbow shotkussa. Saadaan taas. Oh no, toi saattaa hävitä meille tän peli, jos me ei saada. Saat yksi kritti. Ei sekin sai. Tässä vaiheessa mä tajusin, kuinka hyviä Realmin pelaajat oikeesti ovat. Ja että mä en voi odottaa jokaisesta pelimuodosta, vaan helppo voittoa. Se on 1-1. Mennään seuraavaan pelimuotoon. Eli kolmantena kittenä, mitä me pelataan, meillä on Diamond SMP. En tiedä miten tullaan pärjäämään tässä. Katsotaan nyt. Onko se afkis? En tiedä. Ei se taida afkata. Tässä vaiheessa mun vastustaja lähti juokse pakoon. Ja se oli aika tylsää ja kesti todella pitkään. Joten mä leikkasin vaan siihen kohti, kun me alettiin uudelleen tappelemaan. Nyt mun oli pakko juosta. Korusform. Ilmeisesti ei minkään takia vähän vasemmalle mentiin.
Se on vähän lovia tässä vaiheessa. Nyt jostain vähän pakoo. Käple. Seitti. Sillä ei enää. Saatiin siihen. Ehkä tää on saturaatio fulli. Käple. Tää jahtaa sitä uudelleen. Loppu strength. Joo, ei me tehdä siellä oikein mitään just nyt. Jos päästä poppaa strength, mutta musta tuntuu, että se jahtaa nyt. Saatiin strength popattua, nyt päästä taas. Nyt ne saadaan hyvin kritteisiä. Lovi. Jees, me voitettiin Diamond PvP myös. Haluan myös ottaa vähän aikaa videosta ja kertoa, että jos me saatais 50 tilaa täyteen, mä voisin alkaa striimaamaan myös tälle kanavalle. Nyt me otettiin takas meidän johto Diamond SMP-kitissä. Tää on tosi hyvä, koska mulla on tulossa vielä yksi todella hankala kitti. Koska jos me oltais toi hävitty, niin se olisi ollut todella huolestuttavaa. 4. pelimuotona meillä on Netherite Bot, missä en ole yhtään hyvä. Saadaan eka pari osumaa. Okei, 4-4. Viimeinen pelimuoto ratkaisee. Tästä tulee todella mielenkiintoista. Ja vikana meillä on UHC. Varmaankin ainakin mun lempipelimuoto, mitä mä tykkään pelata. En tiedä onko mä siinä hirveän hyvä, mutta mä tykkään pelata sitä. Olisi kopi. Tää vastustaja häviää, koska se ei käytä vettä laavaan. Eli voitettiin vikapelimuoto. Tein 3-2 Realmia vastaan. Hyvä homma. Moro!